Millennialit selkeästi on pikkusen erilaisia periaatteita työnhaun ja urakehityksen suhteen kuin mitä on ollut aiemmilla sukupolvilla. Eli selkeästi enemmän arvostetaan juuri vapautta, liikkuvuutta tai etätyötä. On paljon erilaisia tällä hetkellä esimerkiksi digitalisaatioon liittyviä trendejä, jotka kiinnostaa juuri milleniaaleja, että mahdollistuu niin se liikkuvuus tai työpaikan vaihtaminen tai juuri jaettu työsuorite ja välttämättä tosiaan se palkka ei ole se ensisijainen se motivaatio. Että kun on riittävä palkkataso, niin sen jälkeen arvostetaan ihan muita asioita. Ja se asettaa paineita myöskin yrityksille rakentaa esimerkiksi työnantajan mielikuvassa sillä kulmalla, että tehdään selkeästi enemmän näkyväksi tämä yrityksen kulttuuria ja arvoa. Sen sijaan, että kerrottaisiin aina vain niitä uratarinoita, että Liisa on istunut 25 vuotta tietyn pöydän takana, vaan päinvastoin se voi olla jopa huono niin houkutin sitten taas milleniaalille tai sitten nuoremmille sukupolville. Musta tuntuu, että tänä päivänä kaiken kaikkiaan organisaatiot on erittäin vahvassa murroksessa, että se ei ole pelkästään kiinni milleniaaleista, vaan monet tällä hetkellä tuloilla olevat trendit johtaa siihen, että koko organisaation rakenteet pitää jollakin tavalla miettiä uusiksi. Niin entistä enemmän kuin milleniaalit päätyvät vahvemmin työelämään ja johtotehtäviin, niin voin kuvitella, että erityisesti tämmöiset pysyvät työsuhteet on pikkuhiljaa jäämässä sivuun ja tulee niin lyhyempiä työsuhteita kuin alihankintaketjuja, freelance-työtä, etätyötä ja tänä päivänä tietysti tekniikka mahdollistaa jo tämmöiset monenlaiset toimintamallit. Henkilöbrändäys on työhaussa yleistynyt aika paljon. Eli ihmiset on alkanut ymmärtää se, että on mahdollisuus ottaa jollakin tavalla se oma tulevaisuus haltuun ja lähteä systemaattisemmin tuottaa sisältöä, joka tukee jollakin tavalla omaa osaamista. Se ei ole pelkästään näistä CV-lähettelyä, vaan että meillä on paljon erilaisia kanavia, toimintatapoja, sisältötyyppejä, mitä voidaan hyödyntää, että just se oikea osaaminen tulee oikealla tavalla esille. Jos ajatellaan, että vaikka on visuaalisesti jollakin tavalla taitava, osaava henkilö, niin sen sijaan, lähetetään niitä mustavalkoisia PDF-jä, niin voidaan tehdä graafisia ansioletteroita tai luoda jonkunnäköisiä Pinterest-portfolioita tai muuta vastaavaa. Että on paljon mahdollisuuksia ja mielestäni se on vaan hyvä asia, että ihmiset ottaa tietyllä tavalla sen oman tulevaisuutensa haltuun. Ei luoda siihen, että se on vain se yksi työpaikka, mitä elämässä haetaan ja päädytään eläkevirkaan, vaan että systemaattisesti rakennetaan sitä uraa ja tänä päivänä todennäköisesti joudutaan vaihtamaan työpaikkaa useampakin otteeseen vuosien varrella. Jos halutaan lähteä auttamaan nuoria tunnistamaan niitä kanavia ja osaamisia, niin mun mielestä lähtee aina liikkeelle siitä, että autetaan tunnistamaan ne omat osaamiset, kiinnostuksen aiheet, tavallaan uratavoitteet, että mihin suuntaan sitä osaamista halutaan kehittää. Me sitten sen jälkeen, kun se ollaan ymmärretty, että mikä se osaaminen on, niin voidaan oikeastaan järkevästi vasta lähteä miettimään, että missä kanavassa sitä lähdetään esittelemään. Ja vieläpä niin, että tänä päivänä, jos lähdetään systemaattisempi henkilö brändäämään, niin suosittelen, että ihan konkreettisesti kirjoitetaan ylös 3-5 asiasanaa tai sanayhdistelmää, mitkä kuvaa sitä henkilön omaa osaamista. Ne voi olla työpaikkojen titteleitä, se voi olla teknologian nimikkeitä, työkaluja, ohjelmistoja tai ohjelmia. Ne voi olla koulutusnimike, suuntautumisvaihtoehto tai vaikka toimialasanastoa. Et määritellään konkreettisesti se osaaminen, mitä halutaan sitten lähteä rakentamaan näkyväksi. Suomessa löytyy aika paljon esimerkkejä siitä, miten ihmiset työllistyy hyvinkin, olisiko no erikoisin toimintatavoin, että on löydetty se oma ääni ja kanava ja se yhdistyy siihen kohdeyleisöön ja osaamiseen. Mielestäni parhaita esimerkkejä löytyy esimerkiksi Pauliina Vuorinen. Pauliina Vuorinen on salolainen, nykyisin Turussa asusteleva nuori nainen, käyttänyt erittäin tehokkaasti Pinterestiä rakentaakseen oman portfolionsa. Meillä on paljon ihmisiä, jotka on blogien kautta työllistynyt, on Taneli Pasasta, on Satu Olkinuoraa, Teemu Kuntoa Vaasan seudulta. Paljon erilaisia ihmisiä ympäri Suomen ja voi sanoa, että se ei ole niinkään ollut kiinni siitä, että mikä alue tai osaaminen on ollut, vaan siitä ollaan tehty jotakin poikkeavaa, jota oman alan ihmiset ei ole ehkä vielä hokannut. Ollaan oltu ehkä ensimmäisten joukossa vähän kuorimassa sitä kermaa. Toki myöskin sitten monet seuraajista ja ihmiset, jotka on ottanut oppia näistä onnistuneista keisseistä, niin on onnistunut ihan hyvin. Mutta on paljon erilaisia vaihtoehtoja. Mun mielestä on tosi tärkeää ymmärtää se, että mikä on itselle luonnollinen tapa toimia, niin se on yleensä se voittava yhdistelmä. Sen sijaan, jos lähdetään johonkin vaikka Pinterestiin sillä ajatuksella, että sinne on pakko mennä, vai sen takia, että siellä nyt on mahdollisesti rekrytoijia tai kiinnostavia yrityksiä tai kun joku muukin on tehnyt niin useasti tulokset on aika huonoja. Eli tulokset ei muodostu useasti kovin hyviksi, jos se on semmoinen pakottavan oloinen tai väkisin tehty. Se näkyy kaikessa toiminnassa, niin sisällössä, sisällön tuotannossa kuin läsnäolossakin, että se ei vaan nappaa eikä kiinnosta ja yleensä silloin se ei myöskään johda tuloksiin. On
virtuaalitodellisuus ja lisätty todellisuus on kiinnostavia trendejä tänä päivänä. Monet yritykset jo harkitsevat niiden käyttöä eri tavalla rekrytointiprosesseissa ja löytyy jo paljon hienoja ratkaisuja, joissa en sano, että välttämättä on työnhakijan kannalta hyvä tai huono asia, mutta eri tavoin pyritään tarkemmin ymmärtämään se, että millainen ihminen on kyseessä. Ja se saattaa tapahtua vaikkapa niin, että tehdään rekrytointipäätös perustuen esimerkiksi aiempiin rekrytointiin liittyvään dataan, että löydetään se parempi kulttuurinen match. Että siellä on keinoäly, joka pyrkii tunnistamaan meidän paitsi osaamisen, niin myöskin persoonallisuustyyppiä. Ja sitten miettii, että onko yrityksessä tehty vuosien varrella aikaisemmin hyviä rekrytointia juurikin tietynlaisille henkilöille. Että on se sitten Briggs & Myers-testi tai joku muu vastaava, jolla pyritään tämmöinen henkilön ihmistyyppi tunnistamaan ja sitten sitä matchataan muihin tiimin jäseniin tai yrityksen työntekijöihin laajemmin. Saattaa olla ratkaisuja, joissa tunnistetaan vaikkapa nyt sitten ihmisen äänestä, hänen hermostuneisuuttaan siinä työhakutilanteessa, haastattelutilanteessa tai työnäytettä tehdessään. On ihmisen mikroilmeisiin liittyviä ratkaisuja, joissa tunnistetaan sitä, että puhuuko ihminen totta tai ei puhu. Miten paljon hän mahdollisesti käyttää niin kuin mielikuvitusta luodessaan sitten sitä sisältöä siinä työhaastattelutilanteessa tai jossakin työharjoitteen tekemisessä. Paljon erilaisia ratkaisuja. On tosi kiinnostavaa nähdä sitä kehitystä, että miten nämä voisivat jollakin tavalla tukea niin työnhakijaa kuin sitten rekrytoijaakin. Mutta lähtökohtaisesti nämähän on aina yritysvetosia. Siellä on se budjetti ja ne mahdollisuudet ja se kiinnostus yrittää ymmärtää, että löytyy se entistä sopivampia ihmisiä. Ei vain teknisesti osaavia, vaan juurikin kulttuurista matchia ja innovatiivisuutta ja mitä ne sitten onkaan, mitä yritys sillä hetkellä sattuu hakemaan. Voi olla, että jopa innovatiivisuus tai luovuus on jossakin työtilanteessa ja työsuhteessa niin huono asia. Halutaan ihmisen, joka on sopiva rutiinityötehtäviin ja ehkä semmoisen toistuvan työsuoritteeseen. Mutta tarkoituksenahan on aina löytää sopivin tyyppi, että siinä mielessä mun mielestä nämä on niin vaan hyvä suunta.